Minna Kant, tyttö nimeltään Ulriikka Vilhelmiina Jonsson, syntyi 19.3.1844 Tampereella ja kuoli 12.5.1897 Kuopiossa. Vuonna 1853 hän muutti vanhempineen Kuopioon, jonne hänen isänsä Gustav Wilhelm Jonsson tuli hoitamaan Finlaysonin tänne perustamaa Tampereen lankakauppaa. Käytyään Kuopiossa ruotsinkielisen tyttökoulun, hän aloitti opiskelun Jyväskylän vastaperustetussa seminaarissa 1863. Opiskelu keskeytyi vuonna 1865, jolloin hän meni naimisiin seminaarin luonnontieteen lehtorin Johann Ferdinand Kantin kanssa. Perheeseen syntyi 7 lasta: Anni, Elli, Hanna, Maiju, Jussi, Pekka ja Lyyli. Jyväskylässä asuessaan Minna Kant kirjoitti miehensä toimittamiin lehtiin. Vuonna 1874-76 Keski-Suomi-lehteen ja vuonna 1878-79 Päijänne-lehteen uutisten lisäksi itseään askarruttavista kysymyksistä: raittiudesta, naiskasvatuksesta ja kansanvalistuksesta. Vuonna 1878 ilmestyi hänen esikoisteoksensa, novelleja ja kertomuksia. Leskeksi jäätyään Minna Kant muutti kevättalvella 1880 lapsineen Kuopion hoitamaan isänsä jälkeen Tampereen lankakauppaa. Vuonna 1884 hän otti hoitakseen myös Yläpuodin, sekatavarakaupan, jota veli Gustav Jonsson oli hoitanut. Minna Kantin kuoleman jälkeen perilliset jatkoivat liiketoimia eri toiminimillä Kuopiossa vuoteen 1974. Ennen Kuopion muuttoaan Minna Kant oli vuonna 1879 lähettänyt ensimmäisen näytelmänsä Murtovarkaus käsikirjoituksen Carlo Bergbomille, suomalaisen teatterin johtajalle. Minna Kantissa tuli merkittävä suomalainen näytelmäkirjailija, jonka teoksia esitettiin suomalaisessa teatterissa vuosina 1882-97 enemmän kuin kenenkään muun. Minna Kantin omat elämänvaiheet johtivat häntä tarkkailemaan elämää ja asioita realistisesti ja yhteiskuntakriittisesti naisnäkökulmasta. Näistä lähtökohdista hän kirjoitti tuotantonsa: 10 näytelmää, 7 pitkää novellia, kertomuksia sekä lehtiartikkeleita ja puheita. Vuodesta 1884 hän kirjoitti Helsingissä ilmestyvään Valvojaan, ja vuosina 1889-90 hän toimitti omaa lehteä Vapaita aatteita Kuopiossa A.B. Mäkelän kanssa. Sensuuri lakkautti lehden liian radikaalina. Lisäksi hän hoiti kauppansa liikekirjeen vaihdon. Hänen kirjoittamiaan yksityiskirjeitä on säilynyt ja julkaistu yli 500. Minna Kant on merkittävin suomenkielinen näytelmäkirjailija Aleksis Kiven jälkeen. Minna Kantista tuli kirjallisuutemme uudistaja ja suomalaisen realismin uranuurtaja. Hän otti rohkeasti osaa yhteiskunnalliseen keskusteluun sekä kirjailijana että lehtinaisena. Kielitaitoisena ja uteliaana hän oli uusien eurooppalaisten aatteiden välittäjä ja tärkeä mielipidevaikuttaja silloisessa Suomessa. Kanttia kiinnostivat yhtä hyvin ajassa liikkuvat uskonnolliset kuin yhteiskunnallisetkin aatevirtaukset. Työnväen aate ja naiskysymys, raittius ja rauhanaate, kieli ja kansallisuuspolitiikka, darwinismi, spiritismi, lääke ja sielutiede sekä kirjallisuuden uudet virtaukset, mutta ennen kaikkea ihminen näiden aatteiden keskellä jokapäiväisessä taistelussaan. Minna Kant oli ensimmäinen suomenkielinen sanomalehtinainen. Hän kirjoitti yli 80 artikkelia, puhetta tai esitelmää, jotka julkaistiin eri sanoma- ja aikakausilehdissä tai albumeissa. Niistä yli puolet on kirjoitettu Jyväskylässä vuonna 1874-79, loput Kuopiossa. Minna Kant käytti nimimerkkejä Vilja, Teppo, Airut, X, Syrjäinen, Syrjäinen nainen eikä herra ja MC. Hän kirjoitti myös anonyyminä, erityisesti Jyväskylässä asuessaan, mutta julkaisi artikkeleita myös koko nimellään. Kantin lehtikirjoitukset ovat teräviä ja kantaanottavia. Hän käsitteli niissä raittiutta, naiskysymystä, uskonnonvapautta, suomen kielen asemaa, sosialismia ja sukupuolimoraalia. Hän kirjoitti yhtä hyvin naisten mieltymyksestä yksinkertaiseen vaateparteen, kansallispukuun kuin uusista keksinnöistä, kuten telefonin tulosta Jyväskylän seudulle. Yhtä kiihkeästi hän tarttui valtiopäiväasioissa viljatulleihin kuin naiskasvatukseenkin, kun hän tunsi, että hänellä oli asiasta sanottavaa.
Minna Kant kuoli toukokuun 12. päivänä, Snellmanin päivänä, vuonna 1897 vain 53-vuotiaana sydänkohtaukseen. Hänet haudattiin Kuopion isolle hautausmaalle. Hautajaisista tuli suuri ja vaikuttava surujuhla. Minna Kantin tuotanto. Näytelmät. Murtovarkaus. Roinilan talossa. Työmiehen vaimo. Kovan onnen lapsia. Papin perhe. Hän on Sysmästä. Sylvi. Spiritistinen istunto. Anna-Liisa. Kotoa pois. Kertomukset ja novellit. Novelleja ja kertomuksia. Hanna. Köyhää kansaa. Salakari. Lain mukaan. Kauppa Lopo. Lehtori Helmanin vaimo. Agnes. Novelleja 1-2.